Tervepä terve, aloitin pelaamaan Minecraftia. Tätä ihan peruspeliä, mutta mä ehkä alan tätä pelaamaan. Tätä Hunger Gamesia. Kyllä. Toi on valmis. Maailman nimi. Mikä se olisi? YouTube-henkuus. Kyllä. Luodaan uusi maailma. Kyllä. Mennäänkö ehkä vähän paremmin? Niin taas kuitenkin, tietenkin, kuvataan puhelimella, joten. En tiedä. What are? Niin jos te kuulette ton kellon tik-tak, niin älkää ihmetelkö. Se on vaan meidän kello. Oota, onkohan mulla... No mitä? Vittua. Mä tein kakkaa kaapalle. Niin mun pitää laittaa tuolta helpommin. Mut mä tein siitä ihan semmoisen normitalon. Kyllä, no otetaan nyt kaikki tuolta. Ihan kivasti saatiin tavaraa heti aluksi. Ei saatu heti kunnon tätä juttua. Tässä, no mennään hakkaa. Vai onko tässä päällä? Onhan tässä. Tuolla on heti kylä. Voisi jäädä täksyäksi sinne. Nyt bugaa. Älkää sit ihmetelkö tää mun Minecraft bugaavan sairaasti. Ei siitä kannata välittää. Don't worry. Mä en tiedä mistä mä puhun. Mä puhun jostain välämälällä. Ui saakeli. Mä puhun jos vielä asut tähän kylän viereen. Kyllähän näette viljat. Niin. Siemunet. Otetaan tohon. Ei mitä helvattia. Lehmä. Lehmä. Ammuu. GTAstakin saattaa tulla videoita. Sieltä meni yksi lehmä kananmunaksi. Mä en jaksa noita tuolla kauempaa käydä tappamassa. Mitä? Helvattia. Miten noita nyt tuolla katollakin voi olla? Herra Jumala. Herra Jumala, kun ne lehmät on taitavia. Eiköhän noilla viljoilla saada edes yksi leipä. Sinä murmeli, tuli alas siellä. Mitä helvettiä? Mä et sinne liikaa. Mä sanoin sitten, että mä en oo hyvä Minecraftissa. Onks tää tyhjä talo? What? En kyllä jää tänne. Lehmä. Lehmiä en suoitse minun kylässäni. Mitä helvettiä toi on nopea? What? Toivottavasti tää on tyhjä ja... Mitä helvattia? Tyhjä ja mitä helvattia? Ja... What? Ei kai tää sitten haittaa yhtään mitään. Tässä on mun talo. Jonne mä teen. Crafti, oota, hetken mä vähän siirrän tuota, en mä näe pelata. Tossa on varmaan ihan hyvä. Crafting boxin. Sitten mä laitan sen tonne. Miekka. Teen kyllä ensin ehkä haku. Mitä helvettiä. Koska... nyt pukaa. Miksi mä teen 2? Koska lehmä. Saakeli, miksi mä puhun näin hiljaa?
Mun pitää hakea sen takia kiveä, että mä saan tehtyä kivimiekan ja tämmöstä. Mä puhun jostain. Moro, mä oon Henku. Kyllä sen tiedät. Ai. Vois käydä hakea kolaa. En tiedä. Jos joku tästä katsoo teidän valkiintia, ja sanokaa moro. Tai lähettäkää kommentti siitä. Jos joku osaa tehdä Minecraft niin kuin servu, että pystyy 200 pelata, niin voi lähettää kommenttia. Kyllä. Voisi tulla ehkä pelaa mun kanssa puhuskypässä. No ja... Kyllä se varmaan käy. Otetaan vielä tää rivi tästä. Niin mä puhun teille jotain mursua. Pitäis vaan löytää lampaita. Se sängy. Silloin kun ajattelin kuvata videota, mulla ei ollut silloin vielä Minecraftin koko versio. Ajattelin, en mä ehkä viitti, kun mulla on joku pelaa jossain Jompe 98. En kyllä olisi siellä ainakaan pelannut. Ota vähän valoa tänne. No niin. Arkun mä voisin pistää tonne. En. Laitan sen ihan vaan tohon viereen. Se on meidän arkku. Mä laitan nyt meidän kamat. 11 pihviä. Kyllä. Puuta mä tarttan. Laitetaan 2. Sitten tehdään ainakin miekka. Otetaan siihen valmiiksi vähän enemmän. 1 miekka. Kakka. Se menee ykköslottiin. Sitten me tehdään hakku. Sen mä laitan. Mä laitan sen tohon. Meillähän on jo kirves, joten ei me tarvita enää mitään. Voisi tehdä varmiako. Mä oon sitten hidas tässä näissä kaikissa, mitä tässä on. Älkää valittako mulle. Vois tehdä tolleen. Kyllä. Mutta ton mä voin. Tohon ehkä. Sitten ruokaa tonne. Sitten pari uunia. Uunit tulee sitten vielä tohon viereen. Jonne mä laitan mun pihveä, pyykakonen pihveä. Sinne no miksi mä vois polttaa näillä nyt. Vähän tässä alussa. Sieltä tuli 1 pihvonen. Paistia. Kyllä tulee hyvää. Saaks täältä mistään näitä? Mutta eiköhän tää jakso ala olla tässä, joten se olisi moro ja muistakaa tilata kanava ja silleen, mutta se olisi nyt moro ja moi.